Itse asiassa puhun pikkusen ensin tästä valinnanvapauden kokemuksista. Niin kuin Liina kai sanoi, niin strategioissa ja ajattelussa se on aika vähän näkemystä, mutta sitten toisaalta on myöskin, mennään niin kuin yli siitä lain nykynormista, eli Lahdessa ainakin tavoitteena on, Mikko Komulainen varmaan kommentoi, mikä menee väärin sitten Lahden osalta, niin tavoitteena ainakin on se, että näillä lähiklinikoilla voisi periaatteessa milloin tahansa mennä minne tahansa. Eli se ei olisi ihan täysin sidottu siihen, että jos olet itäiselle alueelle listauduttu tai vaihdat sieltä jonnekin muualle, niin sun pitäisi pysyä vuoden, vaan voisit myös vaihtaa. Vähän katsoa netistä, että missä on jono pisimmillään, missä lyhimmillään, mennä siihen lyhimpään jonoon, mutta tämä tietysti edellyttää sitä sähköistä ratkaisua, mutta puhelinpalvelulla pystytään tietysti tekemään yhtä ja toista. Vaihtajia oikeasti on tosi vähän. Niitä on tyyliin prosentista johonkin prosenttilukuun asti väestöstä, mutta Anna-Maria Aalto kertoo myöhemmin, paljonko heitä on sitten käyttäjistä. No sitten tämä hinnoittelu on yksi kysymys. Niin kuin kuultiin, Ruotsissa on hyvin erinäköisiä hinnoitteluita. On hinnoittelua käyntimäärien mukaan, yleensä on jonkunnäköinen kapitaatioperusta. Mutta sitten sekin on taas se, että onko vaihtajien osalta se hinta sama vai eikö. Eli nyt oli ainakin todettu se, että vaihtajien nämä yksityiset palvelutuottajat, erityisesti joille se raha tulee, kunnillehan sillä ei ole mitään merkitystä, kun riippumatta siitä, että vaihtaako kunnalliselle terveysasemalle 1000 vai 5000 asiakasta, ei saa siitä yhtään enempää rahaa. Mutta yksityisille palvelutuottajille, niin he koki, että tämä normaali kapitaatiohinta ei korvaa sitten riittävästi taas vaihtajien osalta, koska ne vaihtajat heidän kokemuksen mukaan on yleensä käyttäjiä myöskin. Eli sieltä saattaa tulla huomattavasti keskimääräistä populaatiota enemmän käyttöä, jolloin on luotu sitten erilaisia hinnoitteluja. Niin sitten yksi hauska yksityiskohta on se, että kuntien sisällä useimmiten perustetaan kapitaatiohintaan tämä korvaus, mutta kuntien välissä vaihdossa lain mukaan onkin sitten käyntipohjainen hinnoittelu, jossa on pientä ongelmaa. No, tämä valinnanvapaus ei ole näihin ulkoistuksiinkaan yleensä ollut motiivi, vaan motiivi on ollut pääasiassa se, että saadaan se hoidon saatavuus jotenkin kuntoon. Eli yksityiset palveluntuottajat on saaneet näitä jonoja hallintaan ja pystyneet sitten saamaan tämän saatavuuden kuntoon. Toinen motiivi on ollut sitten se, että kunnat haluaa itse oppia, hankkia kokemuksia niistä yksityisten palvelutuottajien mahdollisesti erilaisista toimintamalleista ja ottaa sieltä käyttöön näitä. Sitten se, mikä tuli esiin, on se, että nämä sopimukset saattaa olla hyvinkin rajoittavia. Eli kuntien päättäjät, tarkoitan nyt poliittisia päättäjiä, keskustelee lähinnä nimenomaan näistä lääkärikäyntien saatavuudesta. Ja sitten taas nämä palvelutuottajat on todennut, että ei siinä ole mitään järkeä, että me laitetaan sopimukseen, että siellä pitää olla 6 lääkäriä, kun heillä olisi oikeastaan tarvetta vaan 5 lääkärille, kun on menty tämä hoitajapainotteisuuteen entistä enemmän. Eli siellä ei ole välttämättä tilaa riittävästi kehittää niitä palveluita. He voisivat ottaa vaikka fysioterapeutin tai psykiatrisen sairaanhoitajan sen lääkärin tilalle ja saada parempaa toimintaa. No sitten kun on mietitty sitä, että miksi nyt näyttää siltä, että nämä yksityiset saa ne jonot hallintaan, joskin on sitten myös ihan hyviä esimerkkejä kuntapuolelta, että on onnistuttu ihan sama juttu tekemään. Ero on ainakin se, että kunnossa tämä päätöksenteko on moniportainen, ei ole välttämättä terveysasemilla sitä samaa autonomiaa kuin yksityisellä puolella. No, työntekijöiden kokemus se on nyt riippumatta siitä, onko yksityinen tai julkinen. Mutta sitten nämä yksityiset on yleensä uusia terveysasemia. Eli joku miettii toimintamallit valmiiksi ja sitten lähtee palkkaamaan työntekijät sen mukaan, että onko he halukkaita tekemään työtä tällä tavalla vai ei. Kunnissahan sitten taas on se ongelma, että joudutaan siihen muutokseen, pois oppimiseen niistä vanhoista rutiineista ja se on taas paljon hankalampaa. Oikeastaan ehkä näistä ei enempää. Ainoa sitten se, että siellä on sitten jonkun verran tietysti näitä asiakkaita,
jotka haluaisi vaihtaa koko ajan. He soittaa vuoron perään eri puhelinnumeroihin, kun eivät saa sitä palvelua, mitä he haluavat. Ja sieltä löytyy sitten päihteiden käyttäjiä ja tämmöistä. Eli se voi tietysti jossakin olla ongelma. Mutta työntekijät ei tätä valinnanvapautta koe mitenkään negatiivisena, lähinnä myönteisenä, että onhan se tätä päivää. Mutta ainoa sitten, että jos mennään niin kuin Ruotsin mallin tyyppiseen, niin sitten he kokee, että siitä voi tulla ongelmia, koska tämä niin kuin Linna Kaisan jäätävä joustavuus oli, niin se ei niin kuin tällä hetkellä tämä budjetointijärjestelmä eikä toimintamallit oikein pysty siihen millään tavoin. Ja sitten vielä tuolla se, että asiakkaat eivät ole välttämättä oppineet ihan vielä niihin uusiin toimintamalleihin, mitä terveysasemilla on. Eli asiakkaat haluaisivat mennä lääkärille ja heille tarjotaan hoitaja-aikaa. Ja ehkä nyt vielä kunnallisella puolella se onnistuu, mutta entäs sitten, jos heillä on tosiaan valinnanvapaus valita, mitä he haluavat, niin silloin on ikään kuin riskinä, että mennään vähän pakkia, asiakkaat menee sinne lääkäri- tai terveysasemalle, mistä saa lääkäriaikoja, eikä suostukaan ottamaan sitä hoitajapainotteista vastaanottoa käyttöönsä. Sitten tämä potilassuhteen jatkuvuus on semmoinen, mistä ollaan huolissaan, jos siinä tapauksessa, että voi vaihtaa useammin kuin sen vuoden. Että sitä vuotta nyt ei koeta mitenkään ongelmana tämän suhteen. Sitten nämä tietojärjestelmät, eli siinä on aina se viive, että ne tiedot saa sieltä edelliseltä terveysasemalta uudelleen. Ja no sitten oli tämä tuli, että tätä valinnan pohjaksi olevaa tietoa ei ole. Saatavuudesta on, mutta se on historiatietoa. Eli kukaan ei tiedä, mitä tapahtuu sitten, jos mennään sinne terveysasemalle, jossa on lyhimmät jonot, niin tuleeko kaikki muutkin sinne, jolloin siellä onkin hetken päästä pisimmät jonot. Laatutietoa, asiakastyytyväisyyttä löytyy, mutta ei sitten mitään ikään kuin tätä terveyshyötyä tai kliinisempää laatua. Ja sitten vielä tämä tieto kaikki on netissä ja välttämättä ihan kaikki terveysasemien käyttäjäkunta ei vielä oikein hallitse sitä nettipuolta. No sitten näihin hoitomalleihin, niin mä en aloita väittelyä siitä, mikä on integraatiota ja mikä ei, mutta mä oon lähtenyt vain siitä määrittelystä, että sellaiset kehittämisjutut, millä on pystytty saamaan sitä asiakkaan eri hoitoprosessien välistä kitkaa jollakin tavalla lievitettyä, oli se nyt sitten mikrotasolla, niin kuin toi ensimmäinen esimerkki, eli on puhelinpalvelu, jossa on sitten lääkäri ikään kuin konsulttina, ja kun tulee sen tyyppinen asia, vaikkapa yksinkertainen toi reseptinuusinta, niin sitten lääkäri voi tulla siihen puhelinpalvelun viereen ja sanoa, että joo, tämä on ihan ok, laitetaan puhelin tai resepti menemään, jolloin se tarkoittaa sitä, että siitä säästyy yksi käynti, oli se hoitaja- tai lääkärikäynti, ja asiakkaalta säästyy jonottamista. Tai sitten niin, että puhelinpalvelussa todetaan, että no, ei tässä tarvita lääkäriä, tässä tarvitaan pikemminkin fysioterapeuttia, niin saattaa olla, että siitä säästyy parikin käyntiä. Ja asiakkaalta taas muutaman viikon jonotusaika. Eli oli tämä nyt sitten integraatiota tai ei, niin joka tapauksessa pystytään sujuvoittamaan sitä työprosessia. No sitten nämä hoitaja-lääkäri-yhteistyömallit. Eli on hoitaja vastaanotto, johon sitten lääkäri taas voi tulla konsultoimaan ja katsoa, että onko tässä jotakin lääkärin tarvittavaa vai ei. Jolloin taas pystytään lyhentämään sitä asiakkaan ja myöskin hävittämään sieltä yksi kappale turhaa käyntiä ehkä pois. No sitten mennään vähän pidemmälle, josta ehkä mennään sitten, tässä puhutaan tästä segmentaatiosta niin tarkemmin, eli tämä erikoissairaanhoito tai erityistyöntekijöiden, lääkärin, hoitajan yhteistyö, niin on tietysti hieman eri asia laittaa lähete asiakkaalle fysioterapiaan tai erikoissairaanhoitoon ja asiakas odottaa, kuin että mennä siihen samalle käytävälle kysymään konsultaatiota, että mitä sä oot mieltä, tarviiko tässä varata aika vai ootko samaa mieltä, että tämä menisi näin ja näin ja näin. Ja sitten se viimeinen ikään kuin raskain osio, organisatorinen
integraatio, jossa kootaan sitten nämä kaikki mahdolliset samaan organisaatioon, riippuen nyt sitten mallista, niin kuinka pitkälle. Hämeenlinnaa Liina-Kaisa jo puhunkin. Onko tämä 5% oikein vai onko se 10 vai 5%? Eli siellä on 5%, joka lienee 27 000, niin noin 1500 asiakasta. Heille on tämä oma ovi, mistä he menee. Ja siinä on potilastietojärjestelmistä kerätty kriteerein, valittu nämä ihmiset ja sitten kysytty ilmeisesti keheltä vielä se, että haluaako he mennä sinne, että vastentahtoisesti ei sitten pistetä. Eli nämä motivoituneita ihmisiä. Paljon palveluita käyttävät tai sellaiset, jotka ei käytä paljon palveluita, mutta on riskissä sairastua johonkin. Ja sitten tähän toiseen kanavaan sitten jää nämä kaikki muut, joiden ajatellaan, että ne käynnit on enemmän tämmöinen episodi, joka alkaa ja päättyy johonkin. Ja jos oikein ymmärsin, niin pyrkimys on jalkauttaa tämä toimintamalli kyllä muualle, mutta ei samalla tavalla organisatorisena kuin tällä yhdellä terveysasemalla. Ja täällä terveyshyötypuolella, jossa on nämä pitkäaikaissairaat, niin vastuu on sillä hoitajalla ja itse asiassa prosessin omistaja ja johtaja on hoitaja. Ja hän koordinoi sitä asiakkaan palvelua ja sitten tarvittaessa konsultoi lääkäriä. Mutta saattaa mennä pitkiäkin aikoja, että lääkärillä ei ole siinä välttämättä mitään roolia. Ja pyritään pitämään suunnitelmallisena, ettei tule niitä turhia päivystyskäyntejä. Ja asiakas aktiivisena. Ja sitten siellä on nämä A-klinikkaa, fysioterapiaa, psykiatrisia sairaanhoitajia, mitä vielä, sosiaalityöntekijä taitaa olla. Eli se ei välttämättä ole edes se terveydenhoitaja tai sairaanhoitaja, vaan se prosessinomistaja saattaa olla vaikkapa fysioterapeutti. Eli ei tarvitse juoksuttaa sitä ihmistä sairaanhoitajan, fysioterapeutin tai lääkärin ja fysioterapeutin välillä. Ja myöskin sit akuuttiasiat hoidetaan. Ja sieltä nyt käsittääkseni on pääasiassa myönteistä kokemusta. Emme ole kahlattu tätä aineistoa kokonaan läpi, mutta se kokemus ilmeisesti on, että ei tämä ihan yksinkertainen prosessi muutoksena ollut, vaan siinä on sitten vaadittu montako vuotta siinä ennen kuin se lähtee tämä arki pyörimään. Eli se vanhaan jääminen olisi kovin helppoa. Se vaatii sitä, että suostutaan lähtemään siihen muutokseen ja pois opitaan niitä vanhoja käytäntöjä. Eli tämä viimeinen ehkä kuvaa sitä hyvin, että rakennetaan ne palvelut sen asiakkaan ympärillä, eikä lähdetä siitä, että meillä on valmis prosessi, minkä mukaan se asiakas kulkee. Sitten tämä toinen kanava. Osa näistä ilmeisesti koskee myöskin tuota edellistä, eli ainakin tämä puhelinpalvelu mulla tulee mieleen. Eli siellä on se lääkärikonsultti koko ajan backupina, eli siinä puhelinpalvelussa jo pyritään hoitamaan se asia, mikäli mahdollista, ja välttämään sitä, ettei tarvitse tulla sinne. Ja jos tarvitaan lääkärin apua arvioimaan sitä, että onko tämä hoitajan tulkinta oikea, niin sehän on siinä lähettyvillä. Sitten se, mikä tulee niin Hämeenlinnassa kuin aika monessa muussakin paikassa, on nämä sähköiset järjestelmät. Eli sitä kautta pystytään myös välttämään niitä käyntejä ja pystytään ohjaamaan sitä hoitoa. Ja täällä ei ole omaa lääkäriä, niin tuo toisella puolella oli siis oma hoitaja, mutta ei välttämättä omaa lääkäriä, joskin pyritään sitten, että lääkärikin olisi sama, mutta se ei välttämättä onnistu. Ja täällä on sitten tämmöisiä yksityiskohtia, kuten avotilat, jotka ne ei ehkä herätä ihan aina pelkkää myönteistäkään hyrinää, että sieltä voi tulla vähän erilaistakin näkemystä. Joo. Ehkä tuosta enempää. Mutta olennaista on se, että siellä on hyvin monennäköistä palvelua tarjolla. Nämä fysioterapiat, päihdepalvelut, sosiaalityöntekijä, geriatria, erikoislääkäreitä erinäköisiä.
Ja nämä kaikki ei ole välttämättä sen saman organisaation alla. Toimii samoilla käytävillä, mutta ei välttämättä samoja olla terveyspalveluiden alla. Tässä kohtaa, kun me tehtiin näitä haastatteluja, niin tämä oli vielä liikelaitos, nyt tämä on kaupunki. Kaupungin, mä en tiedä, onko se vaikuttanut jotenkin asiaan vai eikö. Sitten tosiaan Lahti on eroaa siinä, että se on, tämä kattaa koko kaupungin, eli asukkaita lienee noin 100 000, josta sitten noin 10 000 on tämän, millä termillä sitä nyt kutsutaan, mutta pitkäaikaissairauden palveluiden piirissä. Ja Lahti itse asiassa on juuri se kaupunki, jossa on sitten toisaalta tämä valinnanvapausvisiot ehkä pisimmällä siinä mielessä, että voisi käyttää palveluita missä tahansa, paitsi sitten tämä pääterveysasema, tämä nyt ei välttämättä koske tämä vaihtamismahdollisuus. Ja täällä taas lähiklinikoista 2/3 on ulkoistettuja. Muuten aika samantyyppistä, eli siellä on hyvin iso joukko myös näitä erityispalveluita, mutta tietysti tämä koko on toista luokkaa, aika moninkertainen koko verrattuna Hämeenlinnaan. Sitten tietysti nyt tässä kohtaa tämä oli ollut vasta mitä 9 kuukautta käytössä tai jotain tämmöistä. Ja siellä liittyy myös se, että pyritään menemään uuteen rakennukseen erikoissairaanhoidon organisaation kanssa. Eli tämä on nyt enemmän tämmöinen keskeneräinen prosessi. Et siinä mielessä en nyt hirveästi halua tätä tässä kohtaa vielä kommentoida. No, se mikä on ehkä varmaan koskee molempia ja ihan yhtä lailla myöskin näitä ei-integroituja asemia on se, että kun ollaan näiden pitkäaikaissairaiden kanssa tekemisissä, niin erityisesti hoitajilta tämä vaatii hirveän hyvää ammattitaitoa. Siihen ei vastavalmistuneet välttämättä pysty tulemaan ihan noin vaan. No sitten, kun ei ole sitä fysioterapiaa tai sosiaalityöntekijää, niin sitten sitä yleensä kaivataan. Ja ehkä ne kaikkein yleisimmät, mitä halutaan siihen terveysaseman yhteyteen, on psykiatrinen sairaanhoitaja, päihdehuolto ja tämä fysioterapia. No, Lahden kohdalla varmaan kysymys, en tiedä keskusteltiinko siitä, mutta mahdollisuus tietysti olisi ollut se, että olisi terveysasema kohtaisestikin menty tähän segmentointiin, mutta siinä on varmaan sitten se ehkä se Hämeenlinnan 27 000 lienee sitten se minimisuunnilleen, millä se pystytään, että niitä erityistyöntekijöitä ei oikein sitten pystytä jakamaan pienemmällä väestömäärällä oikein. No, sitten sieltä nousee ehkä se kysymys, että jos hyvin voimakkaasti viedään nämä pitkäaikaissairaat sinne pääterveysasemalle tai jonnekin omaan kanavaansa, niin muuttuuko sitten se toisten terveysasemien työ jopa liian kevyeksi? Eli lääkärit saattaa kokea, että se on keventynyt vähän liikaakin, että ei ole enää tämmöistä monipuolista lääkärin työtä, vaan vähän liiankin yksinkertaista. Sitten lyhyesti ehkä vertailu tähän sitten niihin organisaatioihin, joissa ei ole tätä segmentointia, niin ihan samannäköisiä toimintamalleja oikeastaan sovelletaan, mitä nyt Hämeenlinnan osalta kuvattiin, eli tämä hoitajapainotteisuus tulee ja saatetaan tehdä siellä terveysaseman sisällä jakoa siihen, että tämä porukka hoitaa pitkäaikaissairaita, tämä taas ei. Mutta tämä kirjo on täysin mahdoton. Minulla oli kunnianhimoisena tavoitteena pystyä tyypittelemään näitä terveysasemia, mutta totesin, että se on kyllä vähän haastavampi tehtävä, eli sieltä löytyy jos jonkunnäköistä mallia. Mutta tuossa joo, no ehkä tuo puhelinpalvelu voi kommentoida erikseen vielä, eli se, että onko se nyt keskitetty vai ei ole keskitetty, niin siinä tulee se kysymys, että jos se on terveysasemakohtainen, niin silloin siellä ehkä paremmin pystytään se puhelinpalvelussa oleva henkilö tuntee paremmin sen terveysaseman tilanteen ja tietää, että tämä kannattaa ohjata tuolle ihmiselle tai
täällä toimitaan näin, kun taas jos se on keskitetty, niin ei oikein tunneta niitä terveysasemien omia eroja. Mutta sitten taas jos puhutaan siitä, että voisi vaihtaa koska tahansa, mille tahansa terveysasemalle, niin silloin se keskitetty puhelinpalvelu taas varmaan on vähän enemmän tai vähemmän pakollinen. No joo, tämä on se, mikä vaihtelee täysin villisti, eli on niitä siis se, mikä on yhteinen ehkä, ei kaikkialla vielä, mutta suurimmalla osalla asemia on tämä hoitajapainotteisuus, eli että ne kaikki ei suinkaan mene lääkärille, vaan ensin hoitaja katsoo ja sitten mietitään, että tarvitaanko lääkärikäyntiä vai eikö. Mutta sitten pitkäaikaissairaalan osalle on nimetty oma hoitaja, osalle on nimetty oma lääkäri, osalla on lääkärihoitaja työpari, osalla on erinäköisiä tiimimalleja, josta on vähän aina välillä vaikea saada selkoa, että mitä se tiimi siinä kohtaa oikein tarkoittaa. Sitten siellä on edelleen väestövastuuta ja listautumismallia ja ties mitä muutakin käytössä. Ne paikat, missä nyt on jonkunnäköistä pitkäaikaissairaiden hoitomalleja kehitelty, niin kyllä ne kokemukset pääsääntöisesti on myönteisiä. Eli hoitajat kokee, että he on saaneet mielekkyyttä työhön, haasteita työhön, kunhan se vastuu ei ole sitten liian korkea, eli siihen tarvitaan se lääkärin tai jonkun muun tuki. Se koetaan kokonaisvaltaisempana ja voi keskittyä olennaiseen, ja tämä koskee molempia ammattiryhmiä. Ja se, että se prosessi toimii hyvin ja saadaan tyytyväisiä asiakkaita, niin se tuo tietysti mielekkyyttä, ja kun päästään niistä jonoista eroon. Mutta tämä tietysti ei nyt ole pelkästään hoitomallikohtainen, vaan tietenkin myöskin se resurssi on siellä taustalla. Ja silloin, kun se moniammatillinen yhteistyö oikeasti alkaa toimia, niin se tuottaa sitten myöskin tukea kaikille ammattiryhmille toisistaan. Se, mikä on ilmeisestikin hieman hankalaa, on se, että ne lääkärit kokee, että heillä on se vastuu, ja se on hieman vaikea luovuttaa sitä vastuuta sinne hoitajalle, ja siinä on enemmän tai vähemmän oppimiskokemuksia. Ja lääkärin kannalta vielä tämä mallit ikään kuin katkaisee sen perinteisen 20 minuuttia ja uusi asiakas tämmöisen liukuhihnamaisen työmallin. Eli tulee erilaisia työvuoroja ja ei ole semmoista jatkuvaa samaa. Noin, ehkäpä tuulin. Ehkä toi on se, mihinkä voisin lopettaa, eli se, että sieltä saadaan, oli se nyt sitten puhelinpalvelu tai sitten siellä vastaanotolla se toiminta, niin kun pystytään keräämään niitä palveluita sen asiakkaan ympärille, niin sieltä saadaan pois näitä käyntejä, sieltä saadaan pois näitä odotusaikoja, ja tuo katkoviiva tuossa tarkoittaa sitä, että ei tarvita välttämättä sitä käyntiä, vaan niin päin, että hoitajan vastaanotolla lääkäri tulee siihen samaan huoneeseen katsomaan, että mitä tässä tilanteessa tarvii tehdä vai tarviiko mitään. Valinnanvapauden suhteen niin nämä segmentointimallit voi tietysti olla siinä mielessä ongelmallisia, että onko se valinnanvara sitten oikeasti oikea vai eikö. Jos sillä terveysasemalla, missä hoidetaan pitkäaikaissairaat, on tämä hyvin laaja palvelupaketti tarjolla, ja sitten taas näillä toisilla terveysasemilla ei ole muuta kuin se lääkäri ja hoitaja, niin ei valita ikään kuin samojen asioiden väliltä, vaan joudutaan sitten tyytymään ikään kuin kevyempään palvelutasoon, jos halutaan valita, sikäli kun se edes on välttämättä mahdollista. Näin. Niin, sopi taputaan ihan kunnolla. Tässäkin oli nyt kovin runsaasti asiaa, mutta aloitetaan tämä keskustelu kommenttipuheenvuorojen kautta. Ensinnä palvelupäällikkö Satu Aaltonen Hämeenlinnasta, ole hyvä.